Nää, bore päiviä. Raahkies. Oskulatsat. Mä en tässä muista, että mä en täällä kuhkia häkä streamen. Mä oon häskä, että se besan fankan olks. Tän ja mainit kohti vahki streamen. Jälkältä niin tällä. Mä en besan Twitchi. Mun Twitch two-factor authentication. Tai hisa toimu. Tän Twitchi halva muussa loit ja tohku. Ja vot poliisat tuulenna jo. Tämä näivä sisä. Mä jahkan tämän meni mubitsavas fanki. Jo ei Twitch meni muussa tohku loitit. Minne kähtelemen saa, että tämän vahtia suota, mutta lau aina kohta mannu. Ja mun liitsin saahtaan YouTube ja Facebookin baktone stream, mutta mä slain honnan kähtsä tohkulle ehkä. Mä slaitat kaskal vihta tai logia kähtsä ehkä kun mä streamen ja oftiluprocenta inne Twitch baktu. Tänne mun killen YouTube ja Facebookin tuossa streamit. No, ja det vain, että saada kun mä vahtia suota. Jos mä en peesä kohdassa kun mun Twitch-kontti, että mä jahka mun killen tahka hollua. Just hei luihti mut oksa kohdassa, että mä siirtään YouTubeen mun streamen hommega. Mutta mä vain pahtaikki, mä en tällä. Musko hirmahlaakaan saakastella, mä tein kun meillä baktu min kulhalla ja mä en te kohmin saada tämän vahtia suota. No niin, ei muista näillä mihkä tää mun ihtolit. Tai mun oskulette ja nämä sitin siitä. Että kai minne kulhalle aina lemmä.